Tervehdys. Mitäs teille kuuluu tänne koronan keskelle? Mä ajattelin pienen tämmöisen tervehdyksen heittää tänne YouTuben puolelle, kun nyt on oltu reilu viikko Suomessa takas ja ihan kotikaranteenissa ollaan oltu. Kaikki on hyvin. Kukaan ei ole ollut kipeän oloinen, eli todennäköisesti ollaan säilytty ton matkan ajan ainakin, että ei tullut koronaa siitä. Edelleen tietenkin pitää olla varovainen. Varmasti aika pitkään. Me ollaan oltu Hämeenlinnassa nyt. En ole nähnyt siis, enkä olisi vaikka olisi mennyt kotiinkin, niin en olisi tietenkään hevosia nähnyt tämän karanteenin takia. Mutta täältä Hämeenlinnasta oli eräs henkilö tuolla Brasiliassa käymässä. Niin, me tultiin hänen kanssaan yhtä matkaa Suomeen, ja koska Jontte asuu siellä edelleen samassa talossa meidän kanssa, niin me ei voitu edes mennä kotiin, niin me sitten päätettiin, että me tullaan tänne Hämeenlinnaan sitten viettämään tätä karanteenia. Vielä olisi muutamia päiviä jäljellä, ja sitten ehkä pääsis käymään heppujen luona. Mä voin laittaa tähän jotain, mitä me ollaan tehty. Täällä jotain kuvia, videoita. Pieniä pätkiä. Mä en ole hirveästi kuvaillut mitään, mitä me ollaan tässä nyt tehty, mutta jotain voisi laittaa tähän väliin. We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances color. Kivien päälle saa astua tai juurien. Morning sex under the tree. All in all it was my fault. Don't you see I'm feeling blue? But he believes in oil and gold. Siis kaikki tosi kivasti. Ihan hyvin on viihdytty. Yllättävän hyvin lapsetkin on viihtynyt, vaikka ei ole ketään kavereita nähneet pitkään aikaa. On aika hauska, Mila soittelee WhatsApp-puheluita kavereiden kanssa ja sitten ne leikkii esimerkiksi jollain nukeilla tai sleisheillä tai muuta vastaavaa, niin sen WhatsAppin videopuhelu välityksellä, että kaiken näköistä sitä saa keksiä tai lapsetkin keksii. Mä oon kanssa pitänyt tosi paljon yhteyttä mun ystäviin WhatsApp-videopuheluiden, Facebook-ryhmävideopuheluiden kera. Terkkuja vaan kaikille ihanille tyypeille, ketkä olette ollut mun kanssa puheyhteydessä.
Sitten ihanaa, kun mä laitoin Instagramissa semmoisen, että tägää mut hevoskuvaa, niin mä jaan sen hevoskuvan sitten mun storissa. Siellä tuli tosi paljon tägäyksiä, niin munkin story täyttyi sitten kaiken näköisillä heppakuvilla, kun ei itse pääsen nyt heppoista kuvia ottamaan. Nyt mulla olisi muuta aikaa. Mulla on materiaalia Lilistä about 5-6 kuukauden iästä, silloin kun se oli vielä kotona. Mä kuvailin aika paljon, mutta en ole saanut editoitua. Saisinkohan mä kohta sen täällä karanteenin aikana. Mä olen hirveän kiire ollut täällä karanteenissa, sen takia ei kerennyt editoida video. Mutta ehkä olisi tulossa heppavideokin, vaikka en ole itse varsinaisesti nyt Liliä nähnyt. Hirveä ikävä on kyllä Liliä jo Louista. Ja somppalaistakin tietenkin. Mutta ei, mä toivon, että sulla on siellä kaikki hyvin. Pistä vaikka peukkua tai sydäntä videon kommentti, jos sulla on kaikki hyvin, oot säästynyt koronalta. Toivottavasti oot ja toivottavasti säästytkin. Toivottavasti tää on kohta kokonaan suurin piirtein edes ohitse. Tsemppiä hei kaikille kovasti karanteeniin. Moi moi!